Sunnuntai-aamupäivää. Elokuviin liittyy moniakin, hyvin monia omituisuuksia. Olen niistä tehnyt monenmoisia listoja elokuvakliseistä, joita ei normaalissa elämässä ole lainkaan. Esimerkiksi vaimo heittää miehen ulos, mies menee hotelliin, ja minkälaisen huoneen se mies aina hotellissa saa? Semmoisen, jonka ikkunan pielessä on vilkkuva hotellin mainos. No, ei yksikään hotelliomistaja, hallitsija, haltija on niin älytön, että laittaa vilkkuvan mainoksen ikkunan pieleen. Mutta mun vaimoni katsoo miltei joka kerta päivällä tulevan kotimaisen elokuvan, ja hän alkoi kiinnittää huomiota siihen, että siellä samanlaista rekvisiittaa toistuu elokuvasta toiseen. Ja nyt mainitsen jo, että tässä ei tule valokuvia eikä videopätkiä niistä esineistä, tuotteista, mitä tuossa hetken päästä näytän, mainitsen. Ihan tekijänoikeussyistä niin en lähtenyt kaivelemaan valokuvaajien kuolinvuosia ja näin, että saako julkistaa vai ei. Mutta kotimaisissa elokuvissa esiintyy verhot. Se on ilmeisesti pioni. Se kasvi, joka on siinä, toistuu siinä verhon kuviossa, kuosissa. Niin vaimo ja minä olemme listanneet tätä pioniverhoa, ja tähän mennessä se on löydetty 51 eri kotimaisesta elokuvasta. En tiedä, onko tämä sisäpiirin vitsi vai mikä. Ja aina tämä kangas ei esiinnyt verhona, se on jäänyt merkitsemättä. Se on jossain elokuvassa, se on sängyn peittona. Joo, ja sitten on semmoinen toisenlainen verhokuosi. Me sanomme sitä nimellä palloverhot. Ja nämä palloverhot 49 eri elokuvassa. Ja niin kuin näistä lisäyksistä näkyy, niin lista täydentyy koko ajan. Tämäkin on aika hauska juttu. Ja sitten on semmoinen vanha kaunis tuoli. Koristeellinen tietenkin ja sitä rataa. Niin tämä esiintyy 38 elokuvassa. Näitä on muitakin juttuja, joita listaamme. Eläkeläisellä on aikaa, täytyy se päivä täyttää jollakin tekemisellä. Nämä on vähän huonossa kantimissa vielä, niin mulla on semmoiset listat, kun kotimaiset elokuvat, joissa näkyy tai käydään sisällä Stockmann tavaratalossa. Ja sitten elokuvat, joita on kuvattu Tähtitorninmäellä. No, sen sekoittaa muuten helsinkiläisetkin. Se ei oikeastaan ole kyllä Tähtitorninmäki. Se, joka näkyy esimerkiksi Palmu-elokuvassa, jossa se kaukoputki on Tähtitorninmäellä. Siinähän se Palmun virhe tuleekin. Se on Tähtitornin vuori. Tähtitornin mäki on, mikä kaupunginosa se on, missä on Mannerheimin kotimuseo Kaisaniemessä. Oliks ei? Niin kai. En mä tiedä. Mutta tämmönen tällä kertaa. Jos teillä on itsellä jotain vastaavanlaisia havaintoja, niin hyvin mielellään otan
otan tuonne alas kommentteihin ihan vaan tietoja, mitä listoja keräätte. No, ehkä niin omituisia on muita kuin me, mutta jos nyt on, niin pieni vinkki siitä, mitä voidaan ruveta listaamaan näiden lisäksi. Siinähän se menee elokuvaa katsellessa. Mäkään en jaksa niin kauhean tarkkaan keskittyä elokuvia aina, että mä yleensä kirjoitan päiväkirjaa ja runoja siinä samalla. No niin. Aamukahvit on juotu. Jatketaan sunnuntain seesteistä viettoa. Morjes.